Ja me hypätään seuraavaksi sitten Turkuun tästä. Tuto Volley, tuttu joukkue liigassa viime kauden lopun Hurrikaanissa valmentanut Jani Niskakangas on nyt hypännyt sitten Tuto Volleyn päävalmentajan paikalle. Kauden mies juniori muuten 13 vuoden takaa, uskokaa tai älkää. Ja hieman pidempihuksinen versio sitten tässä vieressä on taas Lauri Lehtonen, joka tulee Rantasalmelta asti. Toinen Lehtonen meillä jo täällä tänään täällä studiossa samasta suvusta. Hallitsevat torjuntatilaston kuningas myöskin mestaruusliigassa, mutta aloitetaan Janin kanssa. Viime kaudella kesken kauden Hurrikaani, mutta nyt oot sitten saanut tehdä töitä tämän niin sanotun pre-seasonin, niin kuin nykyään hienosti sanotaan. Se on varmaan aika erilainen lähtökohta. No on aika erilainen, että viime kaudella kesken kauden siihen täyteen härdelliin, niin mutta se oli taas hyvä kokemus, että aika paljon antoi tähän kesään pre-seasoniin, että mitä kaikkea lähtee painottamaan. Millainen porukka teillä on kasattuna nyt sitten tulevaan kauteen? Nuorehko, mutta melko hyvin kuitenkin liikakokemusta, että siellä on paljonkin kavereita sillä, että siellä ollaan jo näytetty se niin kuin osaaminen ja nyt tarvii saada vielä puristettua vähän lisää, että saadaan se seuraava napsu siihen. Niin, 8 pelaa yli 80 liigaottelun kokemuksella, joka tietää nyt niin kuin 3 kautta sitten käytännössä vähintäänkin. Tekin lähdette kotimaisin voimin tähän kauteen. Meillä oli tuossa LP Kangasala aikaisemmin. Joo. Siellä juteli niin, se kysymys tavallaan, että siellä juteltiin siitä, että miten se joukkueen yhtenäisyys on niin kuin ollut jotenkin helpompi rakentaa. On se aina helpompi, että ei ole mitään kielimuureja siinä ja se, että monesti pelaajillekin, että ne uskaltaa, niin kuin, on helppo, kun pystyy käyttämään sitä omaa äidinkieltä. Ja yksi kaveri, kenet varmasti jokainen olisi halunnut riveihinsä tällä kaudella, istuu tässä meidän välissä. Muutama sana torjuta kuningas Lehtosesta. No, aikaisemmin nähnyt verkon toisella puolella, mutta mieluummin näet omalla puolella. Mieluummin näen omalla puolella ja Lauri on tuttu Kotka-ajolta, kun oli itse siellä opiskelemassa ja siinä vähän reinailtiinkin samaan aikaan ja taittiin pari peliäkin pelata samassa. Tuttu kaveri, niin ei tarvinnut paljon epäröidä, että halutaanko herra vai ei. Hei, kerran Kotkalle. Sitten jatketaan William Crofierin, haluaisin nostaa myöskin esille. Sieltä tuli jo viime kaudella melkoisia väläytyksiä. Tuleeko niitä nyt tasaisemmin tällä kaudella? Toivon mukaan tulee. Että siinä on erittäin potentiaalinen kaveri ja se, että perustasoa, kun saadaan vielä vähän nostettua tai tasaisemmaksi. Niin mutta hyvin on tehnyt hommia kesän ja toivottavasti se näkyy myös jo syksyllä. Niin ja hei, 2005 syntynyt muistetaan aina, kun puhutaan näistä nuorista kavereista tässä vaiheessa. Kiitoksia Jani, jatketaan Laurin kanssa seuraavaksi 98. Niin se aika rientää melkein vanhin pelaaja koko joukkueessa, mutta siirto Turkuun Helsingistä, oliko iso pohdinnan paikka? No. Tai Vantaalta, anteeksi, ei Helsingistä nyt taas, mutta muuten mestataan. Niin. Joo, ei se nyt silleen, että kyllä mä olin miettinyt sitä jo aikaisemminkin ja nyt oli kyllä mun mielestä viimeisin aika lähteä sieltä ja oli silleen helppo kyllä lähteä. Turku kuulosti ihan hyvälle mun korvaan ja varsinkin siinä vaiheessa, kun Alekki kans puhuu sinne menoa, niin päätettiin oikeastaan yhteistuumin, että mennään Turkuun. Niin, ja sopimus yhtä aikaa julkaistiin Alec Rastamon viime kauden sun joukkuekaveri tietysti Daxissa. Tatu Vuorenmäen kanssa sitten kävitte kovan kisan viime vuonna torjuntatilaston voitosta ja nyt sitten pelatte samaan pussiin ja siihen vielä tietysti Roope Keskinenkin lisätään. Teillä on aika kova kolmikko siinä. Joo, nyt on oikeastaan ensimmäinen kerta itselläkin, kun joutuu oikeasti tappelemaan pelipaikasta, että aikaisemmat vuodet on ollut silleen, että selkeä kuusikon paikka siinä, mutta mä näen pelkkää hyvää siinä, että on kilpailua. Se vie niinku itseä niinku ylöspäin ja joukkuetta ihan varmasti. Siis eikö veljekset eko luvannut sulle kuusikkopaikkaa sopimusta tehtäessä vai? No ei siinä vaiheessa oikein pysty ehkä luvata semmoista. Tää on hieno, kun näitä aina kuulee jossain näitä, että luvataan kuusikkopaikkaa. Sitten valmentajat katsoo just samalla tavalla kuin Janikin tuossa katsoi, että ehkä ei näin kuitenkaan. Hei, teidän tavaramerkki tulevalla kaudella. Tavaramerkki. Mitä meinaat tavaramerkki? Niin, että mikä teidän juttu tulee olemaan tulevaan? No kyllä mä sanon just se, mitä Janikin tuossa totesi, että nuoruuden into. Että mäkin olen vanhimmasta päästä tuossa. En näe, että se on huono asia, mutta se, että kyllä varmasti halutaan tehdä paljon töitä ja luulen, että se toivottavasti kantaa peleissä. Niin ja muistutetaan katsoja, että Lauri on 25, että ei tässä nyt hirveän vanhasta pelaajasta todellakaan puhuta. Kaikkea hyvää Tuto Volleyn kauteen. Kiitoksia Jani ja Lauri. Kiitos.